No niin, tervepä terve. Nyt on Kuusysyri täällä taas. Elikkäs minulla olisi tämän päivän teemana tehdä minun koirani kanssa pieni sirkustemppu. No ei sirkustemppu, mutta semmonen pieni video, semmonen vuoropuhutteluvideo. Juu, tässä on kaverit tähän kysytään, hei Nittoni, milloin sinä aiot tehdä uutta videoa? Ja noni, ja minä on sanonut, että katsotaan nytte. Ja yksi kaveri siinä on koko ajan rankunut minulta videota, niin voitais aloittaa nyt. Juu. Hei, anteeksi, herra, herätkää! Mitä? Kuka ilki herättää minua tähän aikaan? Sinä! Anteeksi, olen pahoillani, mutta kun sinä nukut minun kotioveni edessä. Kotiovesi? Miten niin kotiovesi? Täällä mitään sinun kotiovia on. Kyllä on, nimittäin tuossa. Tuossa. No niin, mä näytän, onan pahoillani. Saat anteeksi, mutta voitko nyt painumisen tehdä muualle? En ikinä. Sitten minä joudun pakottaa sinut. Ei tarvitse. Ai. Minähän varoitin. Ois vaan totellut minua. Tuo koira oli liian hyvä minulle. Pakko äänestäytyä. No niin. Älä papavia, mä halusin päästä sisälle. Vai sisälle? No sittenhän kaikki on hyvin. Ja roski. Haluaisitko tulla sisälle? Minulla on pullaa ja kahvia. Pulla ja kahvia. Sehän käy mainiosti. Lähdetä sisälle. Okei. Hoidetaan bisnekset sitten siellä. No niin. Ja sellainen tuli tehtyä. Naapurikin tuossa vähän kysyi, että mitä ihmettä mä tein. No, minä tässä noita pientä sarjaa YouTubeen. No, jos piditte videosta, likettäkää, tilatkaa kanavan ja sanokaa terve. Terve!